näin tässä homma meni. Jos katsottiin jostain seksiviestiä tämmönen, että älä nyt enää, nyt on karvattorit pois kahantatyypiltä. Niin tämä varmaan riittää tällä illalle. Tuosta yhtä vielä yritettiin, mutta ei millään pidä meten varmaan hypätä tonne niinku tonne Uskan. Vielä yhdeltä pois parta. No se toi Matti on kaikkia suuri asia. Sute ja Marta saa, se on niin iso mies, että kukaan, älä nyt enää hyki. Mutta niin, katsellut viestiä, Kroiger tuli viestin. Pistäkö ne viestit vielä sinne, katsoko sinne vähän ylös sinne viestiä vielä. Elikkä Frankki. Elikkä Asisia. Lankaa 15 metriä, 5000. Vitsi kun mä en näin. Joo, Tampere. Käsin alla jo. Laitako vähän mikkiä mullekin? En mä en osaa. Mä en ole ihan nappuloa. Kyllä se. No niin. No niin, eli viestiä on tullut. Va? 15 metriä, 5-0. Jees. Tampere, hyvin varmaan. Tampere kuuluu mahtavasti, että... Onnin partapia siellä ajaa. Kaikilla muilla on lähtenyt. Se saattaa olla ongelma, mutta niin, katsotaan nyt sitten. Tässä on päässyt alkuun ja... Tää on vapaa tunti. Ja minä ja tuo Simo opetellaan tätä mikserin käyttöä, koska mä en ole 20 vuoteen tässä oltu, niin kokeillaan nyt uudelleen, jos tää... No, se onnin porta lähtee. Jos tukku hirja tää homma. Katsotaan. No niin, kiitoksia. MTClle, joka on raportoinut tuo huutolaatikon puolella. 602 kuuluu S9-kulttiin Virtain keskustassa. Ja no, mistä sitten tietää, että todellinen RS-mies kuuntelee siitä, että ilmoitetaan TTM-nä niin signaali, eikä millään simpoasteikolla tai muulla tällaisella niin kuin, epämääräisellä. Kiitoksia vaan myös Heinousaurukselle raportista, että niin Tampereen suuntaan sitten kuuluu. Ja siellä sitten naapurissa on ratalähetettä. Ja sitten Miki kommentoi, että 60-70 tulee Keski-Suomen vaihtelevalla voimakkuudella siellä uuden puristuksessa kuuntelun altintoon kaukana. Ja kuuntelun altinnossa mieleen, että